Täällä on lunta niin paljon, että tekisi mieli vaan hyppää kaikkialla silleen. Niin mä tulin laskemaan tätä. Tää tulin oikeastaan ihan pienellä ulkoilukävelyllä. Ja tämän päivän aktiviteetti, vlogmas number 9, spesiaalipäivä. Niin tänään aktiviteettina lasketaan vähän mäkeä. Ei pulkkaa eikä mitään, niin katsotaan minkälaisia luovia tyylejä keksitään. Ensimmäinen tyyli oli tälleen kyykyssä. Katsotaan sit, jos menis vaikka, pysykö mennä mahallaan tai niinku pyllymäkeä. Katsotaan. Oho, vauhti ei vähän. Aha, taivas alkaa kirkastua. Väeltä ja selältä. Onko se liian vaarallista? No, enpä usko. Kokeillaan. Tuossa on enää pikku matka. Älkää kokeilko sit. Aina käyttäkää omaa harkintaa, että pistä kannattaa laskea. Ja testatkaa aika maasto, jos on. Valkosuklaakortteisiin mansikat, 9. luku.